menikö että Mersu? Minä olin käynyt sen kanssa penkissä ja silloin kun se rohti, niin innomaan veljekseen penkissä, niin 4,5 voimaa. Vähän tuommoisen Tenavan tähdellä. Niin, niin. Semmoinen kuin Eerolla oli se vanha. Joo. Tai kun se sanoi, että se on semmoinen, että kun alle 2000 kierroksen ei tapahdu mitään. Niin. Niin sanoi, että joo, silloin härkäpakarin valoista niin lähtee meillä, kun kaikki menee ohittuun. Mutta se sanoi, että se, kyllä se sitten siinä, kun saadaan se 80 vauhtia ensin, niin sitten kun rupeaa. Kaivurikin mukana vielä, että katsomaan, että korkeudella. Thank you.
näyttänyt tuota tämän lämmin. Nyt ei ole saada yhtään kappaletta, vaikka nyt hyvän idean heitinkin siihen, että me seuraavassa kappaletta tehdään sinne korskuun. Mä en täällä puita. Ei se ole mitään. Kaikki puut hävisi. Se on vähän työläämpi lisätä puita kyllä, kun on tuonne normikamiin. Tuo on hyvä hiilo. Lähe. Vamos a ver con el carril, con el carril.